Tiedättekö te, miten ärsyttävää on, kun huulipuna jää tänne kahvikupin reunaan ja sitten tuntuu, että koko ajan saa olla lisäämässä sitä. A square with a horn makes you wish you weren't born. Every time he plays, oh, a rinky-tinky dinky with a square in the act. You can set music back to the caveman days. Oh, a rinky-tinky. Minulla on teille kerrottavaa. Juttuhan on silleen, että perheenlisäys on ollut melko ajankohtainen asia ja tosi kuuma puheenaihe tässä meidän asunnossa ja elämässä jo melko pitkään. Pitkän harkinnan jälkeen tuntuu, että tämä meidän asunto niin kuin oikeastaan kaipaa jonkun semmoisen olennon elämää meidän rinnalla. Ja siitä syystä me ollaan tehty melko isoja päätöksiä tässä elämässä. Jos ihan rehellisiä ollaan, niin tämä kevät ja kaikki tuo kasvava valon määrä on saanut myös jonkun tietynlaisen vauvakuumeen hyrräämään. Ja oikeastaan me saatiin pullat kunnolla uuniin ja adoptioasiat vetämään tuossa muutama viikko sitten. Mie en usko, että mie on ainoa tämän mie olon kanssa, mutta siis miulle tuli oikeasti sellainen olo, kun selasin netissä kaikenlaisia vauvakuvia, että mie halluun ihan omaan, siis tiettekö, ihan omaan. Ja mie puhun tällä kertaa ihan vaan kissavauvoista, ei tässä vakavempaa, elikkä pelätkö. Mie on pitkään jo tiennyt, että mikäli mie aion kissan ottaa, mie en aio sitä hankkia ihan pentuna, koska miulle aikuiset kissat on ihan yhtä vauvoja ja semmosia messytettäviä pikkupalleroita kuin ihan pikkusetkin kissat. Ja siitä syystä mie päädyin sitten ottamaan adoptiokissan, joka kaipasi kipeästi uutta kotia. Yleensähän ihmiset adoptoi kissoa jostain nettikö löytöeläintalosta tai jostakin kodinvaihtajat sivulta. Mutta tämä meidän otus on niinkin syvällisestä paikasta kuin tori.fi:stä. Mie en voi puhua mun mielestä kissan ostamisesta, koska mun mielestä se on kodin antamista enemminkin, eli adoptoimista. Mikäli joku toinen ihminen haluaa luopua otuksesta sen takia, että enää pysty huolehtimaan siitä. Mie noutasinkin vähän niin näykin. Naaaatsin penjaa! Toinen ei hirveesti tykkää tälle olla syyllisiä, kun se tulee vapaaehtoisesti. Mutta se on kasvaa. Tässä on meidän karvapallero. Eli joo, siinäpä oli meidän mäy. Sikke on 3,5-vuotias narttukissa ja aiemmassa kodissa tosissaan silleen nimellä kutsuttu, mutta meillä jostain syystä tuo nimi ei oo ihan ollut se, mikä olisi omaan suuhun sopinut, vaan meillä Sikkeä on sanottu lähinnä Pämpyläksi tai Mäymäyksi tai Tuhti nimellä. Kävi ihan siis oikeasti sanottuna Luojan Lykky, eli Luojan Lykky, kun saattiin näin helkati ihana kissa meille. Oikeasti tää on aivan ihana tapaus. Luonteeltaan Mäymä on sellainen, mitäs minä sanoisin, hyvin mössytettävä. Tykkää ihan älyttömästi rapsutuksista, tulee sylliin. Ja on muutenkin semmoinen oikein mamman pieni pallero, koska minä aina silittelen hirveästi. Ei todellakaan, niin kuin voi sanoa, että millään tavalla olisi missään vaiheessa vierastanut ihmisiä. Et silloin kun se tuli tänne, niin se oli jo ihan heti, niin kuin olisi aina asunutkin täällä, että asettu keskelle lattiaa tyyli, että minä olen täällä. Ja muutenkin on sellainen luonne, että oikeasti niin kuin pyörii jaloissa, kerjää rapsutuksia, heittäytyy selälle ja on siis sinisille. Ja tulee nukkumaan minun päälle, aina jos minä sohvalla vaikka lyököittelen, niin saattaa tulla minun masun päälle nukkumaan. Ja silloin jos minä datailen, niin se aina istuu köllyttää tässä myös ylissä. Ja muutenkin tosi herttainen kissa. Mikäli työ haluatte jotakin tietää meidän mäymäystä, niin voittehan tuolla laittaa vaikka kysymyksiä alle ja minä vastailen sitten ehkä jollain toisella videolla vähän tarkemmin. Tämä oli vaan lähinnä tämmönen introduction video, jossa minä halusin näyttää teille vaan, että meillä on nyt kissa. Ei mitään sen kummasempaa. Ei kun rapsuttelemisiin vaan. Heippa! Katsot minua tyhmää. Niin.